No niin, tervehdys minunkin puolestani ja tämän session viimeisenä on minun vuoro kertoa Nyytin elämäntaitokurssista. Mä voin ottaa itse asiassa sen. Joo. Itse asiassa kerron tuossa vielä tuohon. Eli tuohon. Eli tulen tosiaan Nyytin ry:stä, joka on 30 vuotta vanha järjestö. Viime vuosi sitten täytettiin 30 vuotta ja me haluamme edistää opiskelijoiden hyvinvointia ja koko ajan enemmän nimenomaan mielenterveyden edistäminen on se meidän juttu. 10 vuoden ajan meillä on ollut tällainen toimintamuoto, Nyytin elämäntaitokurssi, ja koko tämän 2015 vuoden ajan me ollaan uudistettu kurssisisältöä. Meillä tulee uusi opas ensi vuoden alkuvuodesta. Ja nyt tänään, kun puhun kurssin sisällöistä, niin ne pohjautuu tähän uuteen oppaaseen. Ja kun tuossa nyt on tästä tämän päivän aikana tullut tämä ryhmämuotoisuuden lisääntyminen tai ainakin kiinnostus sitä kohtaa ja sen toteuttamiseen, niin kyllä olen sen minäkin työssäni huomannut. Itse työskentelen tuossa meidän projektissa elämäntaitokurssin ammattiopistoihin ja siellä on kyllä nyt vahva kiinnostus lähteä näitä meidän kursseja vetää, ja olen esimerkiksi kuraattoreita ja psykologeita Vantaalla ja Helsingissä ohjaaja kouluttanut tuossa projektissa. No, mutta vähän eka määritelmiä. Elämänhallinta. Me määrittelemme sen niin, että se on sisäistä luottamusta. Se on tunnetta siitä, että asiat sujuvat. Tunne, että kyllä minä pärjään, osaan ja pystyn. Luottamusta itseen ja että kyllä minä voin toimia itse ja vaikuttaa tähän minun elämään ja sen hallintaan. Se on myös rohkeutta tehdä päätöksiä ja sitkeyttä. Tuo kuva, mikä tuossa on Vantaan ammattiopiston Variasta viime keväänä valmistuneen Mirkka Leikaksen piirtämä. Ja kun mä sen viime viikolla sain, se tulee siis kansikuvaksi meidän tuohon ohjaajan oppaaseen. Ja kun mä viime viikolla tuon kuvan sain, niin mun mielestä Mirkka on niin jotenkin aivan mahtavasti tähän kiteyttänyt elämänhallinnan. Eli elämään kuuluu aika paljon, kuuluu sadepäiviä, kuuluu aurinkoisia päiviä, kuuluu vauhtia, auto siellä aika vauhdikkaasti menee, ylä- ja alamäkeä elämä on, nousuja ja laskuja. Ja kuuluuko? Joo. Ja, mutta sitten myös tuollaisia, kun tuolla on tuo valaistu olla syvissä vesissä, niin myös sitä oman elämän itsetuntemusta, omaan itseen tutustumista se elämä on. Ja elämänhallintaan kuuluu se. Joo. Annetaan. No niin, jos mä jotenkin säädän tänne. No niin. Tässä yksi elämänhallinnan haaste taas. Joo. Mutta siis nuoruudessa mun mielestä siis haasteeksi asettaa sen tässä elämänhallinnassa, että varsinkin kun opiskelut alkaa, niin nuori joutuu siihen tilanteeseen, niin kuin tuossa edellisessäkin esityksessä tuli, että siellä tapahtuu aika paljon sellaisia tilanteita, missä ollaan ensi kertaa asioiden äärelle ja ollaan niin kuin uusissa tilanteissa, ehkäpä jopa yksin joutuu pohtimaan, miten mä näissä mun elämän ratkaisuja tekisin. Ja sitten toisaalta ehkä ei ole niin syvää itsetuntemusta vielä kehittynyt tai ne omat arvot, tarpeet on vielä vähän niin kuin muodostumassa ja pohdinnan alla. Eli elämäntaitokurssin pyrkimyksenä on siihen, että se tarjoisi opiskelijalle mahdollisuuden sitten saada vahvuutta ja luottamusta tähän elämänhallintaan, jotta näistä elämään kuuluvista nousuista ja laskuista selviäisi sitten paremmin. Tai niitä sietäisi. Sitten vähän vielä elämänhallinnan haasteet tässä ajassa, kun itse tätä käsitettä seuraan työssäni tiiviisti, niin on tämmöisiä mun mitä huomioita nyt tästä tämän nykypäivän keskustelusta. Eli valinnanvapauden lisääntyminen on se tämän ajan juttu, ja nuorillahan se tarkoittaa sitä, että joutuu pohtimaan paljon sitä, mihin menen ja mitä mä teen. Ja haasteen tälle asettaa se, että ne työelämän muutokseksi, eli uusia ammatteja syntyy, välttämättä ei ole enää niitä samoja ammatteja, ehkä ei ole sitä vanhemman ammattiakaan enää sitten, kun itse siirtyy sinne työelämään. Puhutaan jopa, että tulevaisuuden työntekijät joutuu keksimään itse sen oman ammattinsa, ja tässähän sitten tarvitaan aika vahvaa omien vahvuuksien tuntemista,
että kykenee niin kuin luomaan omaan osaamiseen pohjautuva ammatti. Sitten se myös rajat työelämä ja vapaa-ajan ja palkkatyö ja harrastusten välillä niin kuin madaltuvat. Ja itse mä näen tämän kyllä omassa elämässänikin tällä hetkellä. Tavallaan ihan jees, että mä voin rytmittää mun työpäivää, mutta sitten se kyllä asettaa sen haasteen, että mun pitää pystyä paremmin erottamaan ajatuksia ja tunteita näissä eri tilanteissa. Että esimerkiksi kun tytöt ei mene iltapesuille, niin ne on oikeasti ne työasiat, mitkä ne painaa, mitä mun pitäisi päästä vielä työstämään sinne illan päätteeksi. Eli koko ajan joutuu niin kuin vähän oppimaan ja hallitsemaan enemmän, missä ne mun ajatukset, tunteet menee silloin, kun se elämä rytmittyy niin, että siinä ei ole niin selkeää rajaa, onko työelämä, vapaa-aika vai mikä on menossa. Eli itseohjautuvuutta tarvitaan enemmän, mutta tässähän tulee sitten se haasteeksi myös se, että aivojen biologia. Eli ei ne aivot kypsy kuin valmiiksi vasta siellä 25-vuotiaana. Eli tässä on sitten nuorilla se juttu, että me ei yksinkertaisesti välttämättä pysty vielä tekemään niitä itseohjautuvuuteen pohjautuvia ratkaisuja. Viime viikolla olin lasten terveyskäräjille ja siellä oli teemana toisen asteen opiskelevien nuorten ja vanhempien välisen vuorovaikutuksen merkitys sille nuoren hyvinvoinnille ja opiskelun. Ja sen päivän aikana nousi esiin vahvasti se, että nuorten hyvinvoinnille on erittäin merkityksellistä se aikuisten läsnäolo. Ja nuoret itsekin tätä toivovat. Ja jatkuu hyvin pitkälle sinne yli 20-vuotiaasti varmasti korkeakouluopiskelijoillekin tämä aikuisen läsnäolon tuen tarve. Mutta sitten itse opiskelijat, mitäpä he kertovat elämästään. Eli meillä oli syksyllä tämmöinen kampanja, jossa kerättiin opiskelijoilta Jaa pala elämääsi -blogikampanjassa kirjoituksia omasta arjestaan ja elämää koskettavista ilmiöistä. He saivat ihan vapaasti kirjoittaa, eli valita aiheen. Me sitten niitä julkaistaan meidän nettisivuilla tämän syksyn aikana. Siellä jo on niitä blogikirjoituksia ja keväällä jatketaan. No mistä opiskelijat kirjoittivat, kun he jakoivat palan elämäänsä? Siinä on teemoja. Siellä on kiirettä, alkoholia, oman tahdon kuuntelemista, opintojen aloittamista, iisisti ottamisen tärkeyttä, opintojen vaihtamisesta, jaksamista, huolehtimisen tärkeys, rentoutuminen, ajanhallinta ja stressi. Esimerkiksi tämä oman tahdon kuunteleminen oli sitä, että mietti, että mikä oikeasti onkaan se mun oma ala. Ja sitten oli ehkä sitten tehty jo ratkaisu ja rohkea valinta, että vaihdankin ala. Ja iisisti ottamisen tärkeys oli se, että ei olekaan itselleen niin ankara, vaan kykenee ottamaan vähän rennommin sen opiskeluelämän. Ja sitten kun mä tein tämmöisen pikaisen kertomusanalyysin näistä blogiteksteistä, niin kyllä niistä oli havaittavissa, että opiskelijoiden oli pitänyt oppia uudessa elämäntilanteessa, eli opiskeluelämässä, uusia taitoja, uusia tapoja, joiden avulla sitten hallita sitä opiskeluelämää. Ja kerron muutama esimerkin näistä. Eli ajanhallinnasta kirjoittaja kirjoittaa houkutuksien, eli tämä tarkoittaa nettiä. Suhteen suosittelen kokeilemaan illaksi jäämistä koululle tai menemistä esimerkiksi kirjastoon. Tästä ei tarvitse tehdä vakituista tapaa, mutta minulla keskittyminen on pysynyt näin paremmin itse asiassa. Kohiseeko tämä koko ajan hirveästi? No niin, nyt. Onko nyt hyvä? No. Nyt. Joo. No niin. Sitten. Ystävien löytäminen uudelta paikkakunnalta. Ei ole mitään tiettyä hetkeä tai tekoa, joka paransi yksinäisyyttä. Siihen tarvittiin vain aikaa ja monia yhteisiä hetkiä uusien ihmisten kanssa, jotka muuttuivat pikkuhiljaa tutuiksi, sitten kavereiksi ja osa lopulta ehkä ystäviksi. Ja sitten vielä esiintymisjännityksestä. Tänäkin syksynä edessäni on tapahtumia, joissa minulta vaaditaan puheenvuoron pitämistä. Jännitys hiipii jo mieleeni, mutta olen päättänyt selviytyä. Suhtaudun tunteisiini armollisesti.
annan itselleni luvan jännittää ja mokata. Eli näillä tarinoilla mä halusin korostaa sitä, eli opiskelijat tarvitsee harjoitella elämäntaitoja, ja niitä voi harjoitella, ja nimenomaan yhdessä, ja tähän on nyt sitten Nyytin elämäntaitokurssi yksi ratkaisu. Se on ryhmämuotoinen interventio, eli tarkoittaa siis sitä, että ryhmässä ohjaajan johdolla pohditaan näitä teemoja, jaetaan vertaistuellista, jaetaan kokemuksia, ratkaisuja, pohditaan yhdessä. Kokonaisvaltainen hyvinvointi, voimavarakeskeisyys, terveyttä edistävä ja tukeva ratkaisukeskeinen, mitä nämä sitten tässä kohtaa tarkoittaa, on lyhyesti sitä, että kokonaisvaltainen hyvinvointi, eli yksittäinen muutos vaikuttaa myönteisesti muihinkin osa-alueisiin, koska kaikki vaikuttaa kaikkeen. Sitten taas toisaalta voimavarakeskeisyys on sitä, että tunnistaa niitä omia voimavaroja, mitkä auttaa siinä arjessa, mitkä on niitä omia tekijöitä sekä itsessä ominaisuuksia tai ehkä siitä ympäristöstä. Ja välttämättä nuori opiskelija ei aina ihan osaa tunnistaakaan niitä. Esimerkiksi mitä voimavaroja löytyy ehkä sieltä opiskeluterveydenhuollostakin jopa, niin kuin tässä on kuultu. Ja ratkaisukeskeisyys on taas sitä, että ei jäädä siihen, mikä märehtimään, että voi näin nyt asiat on, vaan yritetään lähteä löytämään ratkaisuja. Parhaimmillaan se löytyy sieltä jopa jostain toiselta ryhmäläiseltä vertaisopiskelijalta. Keskitytään siihen, mikä toimii. Miten tämä kurssi sitten, niin kuin, miten tätä voi hyödyntää, tätä meidän elämäntaitokurssin sisältöä, on siis ihan kurssi, on ohjaaja ja kurssilaiset. Esimerkiksi 6x2 tuntia on tämä, mitä meillä toimistolla on järjestetty. Taitaa olla YTHS-säkin malli aika lailla tämä. Eikö täällä nyt ole? Ei ole YTHS. Eli YTHS:n terveydenhoitaja ollaan ohjaajalle koulutettu. Sitten meillä on eri korkeakouluissa, ammattiopistoissa myös ohjaajia. Mutta me on annettu sallittu lupa soveltaa tätä muotoa. Eli tämä 6x2 tuntia ei ole mikään tämmöinen vakiintunut, pakotettu muoto. Sitten meiltä löytyy netistä osallistujan opas, jossa on sitten teoria sisällöistä ja tehtäviä itse opiskeluun. Eli tarkoituksena kurssilla on tarjota nimenomaan tällaisia toimintatapoja ja käyttäytymismalleja ja lähteä aina liikkeelle siitä osallistujan omista tiedoista, asenteista ja arvoista. Ja itsetuntemuksen lisääminen on keskeistä, eli pohditaan sitä, kuinka nämä asiat minun omassa elämässä on. Opiskelija saattaa tietää stressistä vaikka kaiken teoriassa, mitä se tarkoittaa. Mutta kuinka se sitten itsellä on, tai mitkä ovat ne minun stressin merkit. Eli siitä lähdetään liikkeelle. Ja kuinka minä pystyn itse vaikuttamaan omaa stressiä hallitsemaan sitä. Ja sitten jos mietitään tämän opiskelukyvyn mallia, niin me liikutaan tämän kurssin kanssa tuolla omat voimavarat neliössä. Eli henkilökohtaiset ominaisuudet, elämänhallinta, sosiaaliset suhteet ja nämä terveyteen vaikuttavat käyttäytymistottumukset on tämän kurssin niitä, mihin tämä tässä mallissa sitten asemoituu. No, tässä on sitten itse kurssin sisällöt, sydämen sisässä, itsetuntemusta kuvaamaan sydämen sisässä ja lähdetään liikkeelle niistä omista arvoista, tarpeista, sitten sieltä löytyy hyvän arjen perusta, ruokailu, uni, liikkuminen, stressi, ajanhallinta, ajatukset, itsetuntemus, itsetunto, tunteet, sosiaaliset suhdet ja taidot ja lopuksi sitten omaan elämän pohdintaa, unelmia ja kohti niitä itse asetettuja tavoitteita. Ja myöskin mä katson tuota mun aikaa, että miten mä. Eli lähinnä tästä nämä diathan te saatte, mutta me tosiaan arvoista ja tarpeista ja tavoitteista on keskeistä, että niitä oppisi tuntemaan ja kuinka ne näkyvät ja vaikuttavat omaan hyvinvointiin jokapäiväisissä valinnoissa. Ja ruokailu ja uni ja liikunta, siinä tavallaan tärkeää on pohtia sitä, että mikä merkitys kaikilla, tai siis ettei päästä siitä ohittamaan sitä, näitä perusasioita, nämä luovat kyllä perustan sille
hyvinvoinnille, mutta sitten tärkeintä on pohtia sitä, miten ne ovat minun elämässä. Ja että voin näillä valinnoilla voin vaikuttaa siihen, myös siihen, miten minun hyvinvointi rakentuu. Ja sitten siellä on tärkeä osa tuo arjen mukavat hetket. Eli opittaisiin huomaamaan niitä, mitä siellä omassa arjessa on semmoisia tärkeitä pieniä juttuja. Huomio kiinnittyisi niihin, mikä on hyvin. Stressi, ajanhallinta, rentoutuminen on yksi teema. Ihan siis ajankäytön mietintää ja tosiaan sitä stressin tuntemista ja niitä tunnistamista ja saada keinoja siihen, mitkä on ne hyvät omat keinot hallita sitä stressiä ja mitkä on sitten ne omat sopivat rentoutumiskeinot. Ajatukset ja niiden kanssa työskentelyosiossa pyritään tunnistamaan tämmöisiä haitallisia ajatuksia taas ja mitkä on sitten taas niitä semmoisia myönteisiä eteenpäin vieviä rakentavia ajatuksia. Ja sitten taas toisaalta annetaan harjoitusmalleja siihen, kuinka tällaisia haitallisia ajatuksia voidaan muuttaa. Esimerkiksi yksi esimerkki tämmöistä haitallista ajatusmallista on vaikka se, että yleisasioita aina tämä menee näin kaikki huonosti tai puhuu itselleen tällaista kielteistä sisäistä puhetta. Aina minä olen niin huono, epäonnistun tässä kuitenkin, niin sitten tavallaan niin kuin näiden ajatusmallien sitten työstämistä harjoitellaan positiivisemmaksi ja rakentavimmiksi harjoitellaan tässä kurssiosiossa. Sitten sieltä löytyy tunteet, itsetuntemus ja itsetunto. Ihan siitä niiden tunteiden merkityksestä ja niiden tunnistamista lähdetään liikkeelle. Ja sitten myös niiden hallintakeinoista, miten niitä voi hallita arjessa, mitä niille tehdä, kun niitä nousee pintaan. Ja elämäntaitokurssilla halutaan korostaa sitä, että se hyvä itsetunto on sitä, että hyväksyn itseni tällaisena kuin olen tässä ja nyt kaikkinen vikoineni. Ja sitten sosiaalisissa taidoissa mä sitten tähtilauseeseen, joka meidän tämän kurssin tunnuslause, eli yhteenveto ja pohditaan sitten vielä omia voimavaroja ja ratkaisukeskeisyyttä niihin omiin haasteisiin ja tärkeää on muistaa uskaltaa unelmoida. Ja sitten me toivotaan, että kurssin jälkeen on työvälineitä, joita voi sitten opiskella lähteä kokeilemaan arjen tositilanteissa. Mutta kuinka pääsee tutustumaan tähän kurssiin, sen sanon vielä tässä lyhyesti. Eli meillä on nyt tuolla nettisivuilta löytyy meidän osallistujaopas ladattavissa. Sitten sieltä löytyy elämäntaitoa sivusto, tiivistelmä oppaasta. Ja me tarjotaan ohjeja ja koulutuksia nyt. Ja myös meiltä voi tilata omalle yhteisölle elämäntaitokurssin ohjeja ja koulutuksen. Alkuvuonna uudistettu opas, Ole oman elämäsi tähti, opiskelen opas elämäntaidosta, julkaistaan. Ja sitten ohjaajalle opas elämäntaitojen ohjaamiseen ammattikoulutuksessa, joka on siis syntynyt tässä elämäntaitokurssin ammattiopiston projektissa, mutta tarjoaa varmasti joka ikiselle ohjaajalle välineitä ohjaamiseen. Hyvä, minä kiitän. No niin, nyt mä pääsen tästä inhokista. Kiitos Marja, älä vielä irtaudu inhokista, jos joku sulta kysyy jotain, niin... Niin voit vielä tarvita sitä. Haluatteko kysyä tai haluatteko kommentoida? No mä lämmittelen. Onko teillä tästä jotain tietoa, miten vaikuttavaa tai minkälaisia tuloksia olette saaneet? Joo, siis meillähän on menossa siis vaikuttavuustutkimus, mikä on ihan tämmöisellä koekontrolli, mutta se jatkuu vielä. Itsekin olen tammikuussa tutkimuskurssia vetämässä ja YTHS:n kautta siihen rekrytoidaan opiskelijoita, rekrytointi on kesken. Eli siitä on tulossa. Eli teillä on selkeästi niin kuin vertaileva vaikuttavuustutkimus työn alla ja te kokoatte siihen tutkittavia tällä hetkellä. Kyllä, siis on rekry kesken. Joo. Kyllä. Joo. Hyvä. Hurjan mielenkiintoista kuulla siitä sitten, kun vähän enemmän tiedätte. Kiitos. Joo. Onko teillä muilla kysyttävää kommentteja? Me ollaan hiukan aikataulusta edellä. Kukaan ei ole tullut vielä rymistelemään tuota väliseinää auki, joten meillä on tilaa yhteiselle pohdinnalle, jos haluatte.
Hei, mä oon esitellyt jo tuossa aikaisemmin, eli Tytti Ilkka, koulu- ja opiskeluterveydenhuollosta Helsingistä, lääkäri. Mielenkiintoista, tärkeää, arvokasta. Mun mielestä tämä aihe oli hyvä. Ja samoja elementtejä siellä vastaanotolla, vaikka ei nyt yksittäisissä kursseissa ollakaan, niin puhutaan. Ja ne on kyllä ne asiat, mitä nuorten kanssa on tärkeää puhua, mitä he tarvitsee, mihin he tarvitsee rohkaisua, kannustusta ja se, mikä toimii. Kyllä se näkee siellä jo yksittäisten nuorten kanssa siellä vastaanotolla, kun näitä lähtee puhumaan sydämellään heille ja he huomaa sen, että nyt välitetään, niin se myös vaikuttaa. Ainakin tähän mä uskon, koska näin he on sanonut myöhemmillä käynneillä. Joo, kyllä, kyllä. Ja me tullaan kannustamaan itse asiassa näissä, kun meillä toi ohjaajaopaskin tullaan, niin tullaan kannustamaan jopa nuoria osallistumaan. Jopa, nuoria kannustetaan osallistumaan, jopa suunnittelemaan kurssikerta tai osallistumaan opiskeluahjonsa hyvinvoinnin suunnitteluun. Eli me yritetään sitä myös nostaa niin kuin tämmöisen yhteisöllisen opiskelun tueksi. Joo. Saanko me kysyä tässä välissä, että kuinka laajasti tämä on nyt käytössä, tämä Tyytin elämäntaitokurssi niin kuin korkea-asteella, toisella asteella? Mainitsit, että toisella asteella jossakin on nyt. No siis YTHS on terveydenhoitajia on niin kuin koulutettu ja maanlaajuisesti sitten on näitä kursseja. Sitten ammattiopistoissa nyt on Vantaan kaupunki on kouluttanut esimerkiksi opiskeluterveydenhuollon koulutus, oli just tuossa marraskuussa, he lähtee viemään näitä eteenpäin sinne. Siis Stadi-ammattiopistossa ollaan koulutettu ja nimenomaan kuraattori, Helsingin kaupungin kuraattori tai psykologeita oli kesäkuussa parisenkymmentä meidän koulutuksessa. Eli meillä on vähän, pitää kehittää noita, ollaan kehittämässäkin seurantajärjestelmä. Tulee vähän sellainen, aina välillä tulee sellaisia tietoja, että nyt me ollaan saatu sitten tämä kurssi järjestettyä. Mä en osaa sanoa ihan tarkkoja lukumääriä. Mutta esimerkiksi tuolla tuli nyt äsken aulassa yksi ohjaaja koulutettu, joka oli meillä vuosi sitten, että nyt he saavat ensi keväänä. Tämä on aika pitkiä prosesseja ennen kuin tämä lähtee sitten liikkeelle koulutuksen jälkeen. Saanko kysyä, onko kovin hintava kurssi? Tarkoitatko ohjaajakoulutus? Sanotaan, se on siellä nettisivulla näkyvillä, nyt muista tarkkaan, mutta voin sanoa sen, se on siis yksittäiseltä osallistujilta kolmenumeroinen luku, joka alkaa ykkösellä. Ja helmikuussa on seuraavat koulutuspäivät, ilmoittautuminen on käynnissä. Onko mahdollista saada Pohjois-Suomeen tuommoista koulutusta? On. Ole yhteydessä meihin, niin voidaan lähteä miettimään mielellämme. Ja joo, kyllä. Ollaan yhteydessä. Joo, hienoa. Näin. Uuden tyyppisten toimintatapojen ja interventioiden levittäminen laajaan käyttöön on oma lajinsa. Niiden kehittäminen on oma lajinsa, niiden tutkiminen on oma lajinsa ja sitten niiden levittäminen arkikäyttöön on oma lajinsa. Ja harmillisen usein hyvätkään menetelmät ei sit leviä laajasti, vaan ne jää jonkun rajatun joukon hyödykset. Siinä mielessä hurjan tärkeää, että kiinnitätte huomiota tähän ohjaajakoulutukseen. Joo. Nyt ollaan tämä vuosi kehitetty. Ehkä seuraavana vuonna enemmän seurataan vielä arviointia. Joo. Kiitos. Hienoa, kiitos. Kohta joku tulee rymistelemään tuota väliseinää ja liitymme osaksi laajempaa kolmen tämän salin kokosta joukkoa, mutta tähän osuuteen osallistuneita kiitetään nyt. Kiitos.